saakeli. Ihan oikein sulla. Se, ai saakeli. Mitä meinaatte, riittääks tuo Jukalle? Mun mielestä nyt tää oli Jarinan idea. Niin kyllähän senkin kuuluis saada osansa, Ei täällä nyt voida Jukkaa vaan saada siellä. Okei, tehdäänkö sellainen diili, että mä haluan sitten vähän paremmaksi vetää, niin vedetäänkö naamaa? No jos Jarno vaatii, vedetäänkö Jarnoa naamaa? Kun mäkin kerrin päälle tekee temppuja. Kannattaa varmaan ottaa nuo lasit pois naamalta, niin ne ei oo sun silmäkuopissa. No niin, ja nyt yleisö aata kunnolla, että saadaan lasautettua Jarnoa naamaa niin, että se näkee loppupäivän tähtiä. Kaikki mukaan! Hei, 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 hei! 3, 2, 1! Silmähän. No ei tää nyt ollutkaan niin kiva enää. Toivottavasti sulla on musta silmä huomenna. Onneksi mulla on nuo aurinkolasit, mä voin peittää sen. Mitäs me... Älä selitä. Näyttää heti paljon paremmin. Okei, no hei, jos tää nyt tää naamajuttu keksittiin, niin mitä jos vedettäis Jukkaa perseelle ja naamaa? Onko se nyt sitten oikein, kun täällä nää kaikki nuoremmat ja mä näytän mun takapuoleni? Niin no joo, oottehan te kaikki perseen nähnyt, kun teillä on itselläkin sellainen. No niin, ei Antaa tulla! Älä nyt mehustele sitä. Mullahan tässä kaikista kauhein hommaa, kun mä joudun kattella Jukkaa silmiin. Joo, katso mua oikein silmiin. Hei, niin kun mä en olisi saanut pienenä tarpeeksi piiskaa. No niin! No sen takia sun tuli tollanen. Tiedätkö systeemi? Hei, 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 3, 2, 1! Mä en tiedä kumpaa mä pidän, pidänkö mä mun päätä vai persettä. Kunhan nyt nostasit ne housut eka ylös. Ei tää on millään lailla. Ei se mitään. Sen lisäksi, että tuo kirpaa sen, niin mulla on kylkiluu murtunut, niin sekin vähän tuossa vihoottelee. Ei se mitään, pikkuvikoja helppo korjata. Joo. Mutta niin. Nyt kun Jukka ja Jarno ei päässyt todistamaan tuon suunnattoman älykkyytensä, niin kyllä mä haluan tuon samaan porukkaan. Mulla on lempisankari on Akuankka. Sille tää käy aina vahingossa, mutta... Hei, te ootte vähän näköisiä, mutta sä oot vähän lihavampi. Mutta niin, mä teen tänne Akuankkaa kunnioittaa. Otan kans lasit pois. Sieltä se lähtee ja täysin lähtee. No niin! Hei, onko tässä mitään järkiä? On vai ei? Joo! Ei, on! No niin, mistä se? Tuolta suunnasta se tulee. 3, 2, 1! Hei, Mennään toiselle puolelle! Pirun sarvet! Pirun sarvet! Pirun sarvet! Pirun sarvet! 2, 1! Hei, kuka mä oon? Ai! Älä nyt selitä yllättävän ketterästi liikkuu tällainen 90 kiloa eroteista. Hei! Mitäs mä keksin tästä tuolle Jarnolle? Mehän ollaan aina oltu pirun paljon parempia särkemään kuin rakentamaan. Meillä näkyy olevan tuolla vähän noita harkkotiiliä. Ja moukari! Joo siis, tähän otettiin Räntsin kivijalka. Se seisoo nyt ilmassa siellä. Ja mitäs jos pistetään neito pari Jarnon päälle ja lyödään ne lekalla niin sanotusti paskaksi?
Mitä yleisö sanoo? No niin, pistäpä makuulla. Mulla on helppo rooli. Okei, tässä näköjään eturivin on varaa paikat. Mitä luulette, riittääkö yksi harkko vai pistetäänkö toinenkin? Mä en jätkä tykkää tosta enää yhtään. Älä selitä. No niin! Hei, pitäisikö sun koittaa lyödä sokkona? Hei. Mikä tää nyt on? Ei mitään sillä aikaa kun Jarno tuossa valmistautuu. Haluatteko te lähettää? Ootteko te valmiita, hä? Teistä lähtee ristuksen komiasti meteli. Otetaan vielä huuto teillekin, hä? No niin, katsotaan saadaanko Jarnolta kurat housuun. Onhan se nyt vaara. Se on näppiä, kun tuolla on reilu parikymppinen kaveri kulkee sitten pöksyspärkällä. No niin, lasketaan yhteen äänen 5 alaspäin. 5! 4! 3! Oho, leulukkahan vielä tuolla. Oho. Voin myöntää, että tuli housuun. Ei, se on vaan vaipan vaihto. Se on tuttua puuhaa sulle. Niin, no Jarpin vaippoja tässä on vaihdettu vähän yli 20 vuotta. Ei niitä tarvitse vaihtaa. Hei, onks teillä ollut hyvä meininki? Loistavaa. Nyt me tarvitaan vähän lisää tätä teidän hyvää meininkiä tänne lavalle. Meillä olisi meidän yleensä kilpailun paikka. Kuinka teillä jyväskyläläisillä on tuo humala veressä? Meillä on tukkihumala.